mäkkäri. Pelottaa oikeesti ihan sikana. Miks sä mietit niitä voidaan lähteä Bogotaan? Tätä päivässä tuu viettämään nyt jälleen kotona. Mä voin viedä maailman konttorissuun. Mennään jokin missä kokoksiin puus. Moro, se on Ara täällä taas. Pitkästä aikaa. Hieno nähdä. Tänään tulee paljon pyydettyä lasketteluvideo. Te katsojat ootte saanut päättää, mitä temppuja mä ja mun kaverit lähdetään kokeilemaan. Pikkasen jännittää, koska mä en oo hetkeen lasketellut taas. Lähdetään kattoo. Ja muista tilata tää kanava. Painetaan se 100 000 tilaa täyteen tänä vuonna. Sit kun saadaan 100 000 täyteen, niin keksitään jotain ihan hullu. Kommento vaikka mitä haluat nähdä sitten. Paina sitä tykkäystä, mut nyt ei muuta. Lähdetään laskettelemaan. Let's go! Täällä on just nyt itelle puhunut. Ok. Ihan niinku minuuttelin vaan siihen. Etsi näyttää ihan jotain roistolta, kun mulla on tää balaklava päässä. Ihan mustat vaatteet, mutta ei se mitään. Oi. Mitä ei kattoo siellä jotain kyssoja ihme. Tinderissäkin vielä. Tinder-matsini oli pakko teikki kattoo, eikö sulle toi kamera. On, no niin. Nyt saatte pitkästä aikaa sitten toivottua laskettelun videoon. Niinpä. Let's go. Yes. Saatiin kaikki järjestyä lopulla, vaikka tän kaverin kanssa oli vähän tekemistä. Ensinnäkin se ei mennyt herätä mun sohvalta, vaikka mä vettä heitin päälle. Lähdetään laskee viitalla. Ei herää. Ei reaktio. Temppuja on tullut ihan sairaasti tänne IGC. Kiitos kaikille. Shoutout Topias Syrjä, Kirkku 12. Shoutout kaikille. Pakko sanoa, että ei ihan kaikki pysty toteuttaa, mutta parhaani lähdetään tekemään. Täällä on onneksi näitä vähän kokeneempia kavereita kanssa paikalla, ketä voisi käydä suorittamaan näitä vähän vaikeampia temppuja. Mutta tää on hyvä konsepti tää, että seuraajat laittaa näitä temppuja. Me tehtiin kesällä Maa-uimalassa tää Ninonkaan, niin jengi kyllä tykkäsi siitä videosta aika paljon. Niin tehdään nyt sama homma, mutta laskettelussa. Käykää muuten katsoa se Maa-uimala versio tästä, jos oot käynyt katsoa, niin tosta noin, se on aika hyvä video. Oi Helmi, pitkäs toi kappaa. On kasvanut vähän viimenäkevästä. Ei, nyt se karkas. Vittu. Oi. En pelkää. Missä niin? Mikä retromeinikin täällä? Äijät on kasari, kyllä. Kasari on tullut backi. Wassa. Suomi tupen paras. Kuva editoja. Ei voi käydä näin. Kaiken tän jälkeen tää äijä. Mitä kävi? Sukset jäi kotiin, me ollaan ajettu nyt 5 kilsaa, pitää kääntyä. Kyllä me varmaan joku päivä vielä päästään siihen rinteeseen. Mä ajan ylinopeutta sitten, tai siis en ajan. Ei todellakaan ylinopeutta. Onks ne monat mukana? Onks Viitala sun sukset nyt messissä? Toivottavasti. Mut aurinko paistaa, se lämmittää mieltä. Mulla on jalkaa ja menoks. Kommentoikaa ihmiset, kumpi mieluummin, sukset vai lauta? Ja me ollaan kaikki suksi miehiä. Mitä mieltä te ootte? Mä oon ennen ollut lauta ja mä oon ihan pari vuotta sit suksiin. Ja... Ensi vuonna lauta. Ensi vuonna lauta. Jengi puhuu. Tappe isoivat pouserit paikalla, varoka. Tunnustakaa väriä ihmiset, ihan rinteessäkin. Kommentoikaa, että kuka voittaa tällä kaudella liikaa. Kyllä mä veikkaan, että se on tää. Eiköhän se oo. Eiköhän se oo. Tää on kuppi. Nyt pidän. Tää porilainen täällä yrittää. Mielenkiintoinen liiga kevät meinaa tulos. Mä oon nykyään ihan jääkiekkoilija ammatikseni melkein. 2 maalia tuolla Gatorade Centerillä painoin täydelle hallille. Niin. Ehkä ensi kaudella mäkin me ilmeksi. Ai, aurinko paistaa. Nyt lähdetään vetämään päivän eka temppu. Mäkkäristä on kaikista pyydetty 10 kertaa. Täällä on pieni tuuli, tää tässä ei ilmas vaikuta. Lähdetään mäkkärin liikenteeseen. Tää oli varmaan aika tynkä, mutta ainakin ländä. Seuraavaksi lähdetään vetämään kakkoset ulos reilistä. Let's go. Ekat pannut heti alkuun. Ei mitään, jatketaan. Täällä on kunnon aare meijä. Ja koska Ara ei läntänyt, niin mä oon varmasti... Ai eli Eero yrittää nyt sitä, mitä Ara ei onnistunut. Mä oon varmasti... Ai eli Eero... Ne kakkoset, mistä mä pannutin, nyt mä vedän ne. Se on pakko tehdä niin sanotusti. Mä oon melkein unohtanut ton sanonna. Se on pakko tehdä, älkää unohtako sitä. Se on tärkeä juttu. Oh, suksi lähti matkalle tuonne. Äijä suksi lähti tänne näin. Siis kattokaa ihmiset tätä suksia. Tästä puuttuu stopperit. Tää on ihan menetetty tapaus tää suksi. Mä katson, nyt Eero ihan täydellisesti ja suksi meni. Jotenkin ihan sairaan fiilis, kun aurinko paistaa. Niin. Se on niinku yksinkertainen juttu. Kuka tää ja? Ihan ihmeä. Tää on tullut yksi tämmönen nuori jäpä sanoa ihan rehdisti, että Ara, pääsipä videoille tai jotain sanottavaa, niin kuunnellaan. Annetaan ääni nuorille. Tilatkaa Ara! Toi oli hyvä hei. Muistakaa! Ja kello päällä! Come on. Meillä on täällä Vihtori kans rinteessä. Moi! Katsotaan siinä vähän listaa. Paljon kaikki. Mä valitsin sieltä semmosen kuin Switch 540. Meikälän lähtee heittää volttia pitkästä aikaa. Nyt kyllä pelottaa, mutta se on pakko tehdä. Ei vähän vajaksi.
terveeseen vastatuulla. Sai sen tehty. Let's go. Arra Helmi äijä. Kiitos samoin. Hei äijä on mun lasku idea. Sun tyyli on niin sairas. Seuraavaks täällä on pyydetty tupla backeri. Se on pakko tehdä. Ehkä joku toinen kerta sit kuitenkin. Jos te haluatte nähdä part 2 tätä videoa, sit kun on vähän enemmän touchia, lähtee vielä hullumpia temppuja, niin part tykkää. Laittakaa 10 000 likeä, niin tullaan tekee part 2. Unelmoista ja tupla backer rinteen. Loppu. Jos sen nähdä, niin alkaa tykkää. Tämmönen oli vissiin pyydetty, eli tuota, handdragi 3. Hieno oli. Kuka on sun lempilaskettelija? Saku Taipale, siellä se on. Hei. Kato siellä niin. Saku lähtee nyt pyörittämään. Joo. Kooperi, maailman arvostetun temppu. Kolme 60! Toi on pelottavampi kuin backeri tai valtti, mutta nyt sekin on tehty. 2, mut eri suunta. Kakkonen sisään tuonne putkeen. Oi. Lähellä toi kakkosen sisään. Sanotaan näin, että kiitos kaikille, jotka on laittanut näitä ideoita, koska tässä tulee yritetty uusi juttu. Tuo on eka kerta, kun mä onnistuin tossa, niin oppi uutta, tulee hyvä mieli. Kyllä siellä vielä on aika paljon kaikkea, niin pakko mennä jatkaa. Täällä kun me ollaan Viitalla vähän TikTokkeja, käykä Unfolla Aallon Viitalla TikTokissa. Mä voisin koittaa tuota etuvaihtoa etunelon. Kunnu parkkiin tultu. Tää sopii meikäläisen taitotaso erittäin hyvin, niin kyllä kelpaa. Dancefloori löytyy muun muassa. Siihenkin oli pyydetty jotain 360. Vedetään tonni. Joo, 360 pyydettiin, vedetään tonni. Ihan viitalon. Ei siellä. Yks. Ei ollutko se? Seiska. Yks, kaks, tonni. Viitala voitti. Mä näytän vielä yhden. Arvas. Tätä temppua sanotaan MPC-hyppy. Saisko tossa sitä karkkiseiskaa? Ei kyllä ehkä. Vähän on vastatuuli toi. Niin, niin. Vaikea tähän hyppyristä, mitä ei saa. Meikäläinen vähän lähtee haistelemaan vielä tälleen illan päätteeksi karkkiseiskaa. Se olisi niinku itselle päivän isoin. Ja en oo ikinä oikein lähdet... Kova, tää ei yrittää kuitenkin. Joo joo, siis tiedät sä, taitoa nyt ei löydy aina niin paljon, mutta asenne ratkaisee. Ja kyllä vanhalla jälki voi aina jotain oppii, niin lähdetään kattelemaan. Vanhalla jäljellä. Nyt oikeesti pelottaa. Karkkiseiskaa, tätä on paljon pyydetty. Kyllä mun tekee mieli kokeilla. Ties kun mä oon tehnyt, tää sattu ihan sika selkää. Mä en tule jotenkin vajaus. Laitaan klippi siitä vaikka tähän. Korkki 7. Pikku mainoskatko tähän väliin ja palataan sitten asiaan, kun saadaan vähän rohkeat kerättyä. Let's go. Kyllä mä ajattelin, mä lähden nyt sen tekee. Koittaa ainakin. Tilassa kanava muuten tästä hyvästi. Ja... Ei muuta kuin menos. Muista Arttu, siis oikeesti ponnista ja pidä rinta auki. Miks sä mietit niitä voidaan lähteä Bogotaan? Tätä päivää sattu viettämään nyt jälleen kotona. Mä voin viedä maailman konttorissuun. Mennään jokin missä kohdalla. Monta hyvää valmentajaa. Jep, kaikkea on täällä. Niinpä, niinpä. X-Gamesihin. Kai se on X-Gamesihin mentävä sitten. Ei tässä muuta. Mihin ne nyt tippu? Mitkä? Eikö ne on mun päällä? Nyt on korkkiseiska vedetty. Kyllä. Mitä vielä? Mä oon aika tyytyväinen tähän. Toi oli niinku eka puhdas korkkiseiska ländi. Pitää jättää seuraavalle videolle sitten jotain. Noi temppuja mitä te laitoitte on vielä ihan sikana. Joten jos te haluatte sen part 2, niin laittakaa sitä liikkeen ja... Ja muistakaa tilata kanava. Just näin. 100K tänä vuonna. Se on oikeesti, se on pakko tehdä. Te ite suorittaminen on aika pieni osa tätä kokonaisuutta. 10%. Tää kaikki muu, että vähän chillataan tässä, niin tää on kanssa tärkeintä. Kiitos äijille, kun olitte messissä. On aina hieno lähteä äijien kanssa vähän laskee. Ja kiitos ennen kaikkea Joonalle kuvauksesta. Ottakaa Instagramista Joona Eetu haltuun. Jos haluatte jotain kuvauskeikkaa, niin suosittelen niin täydestä sydämestä. Niin. Jos haluatte part 2 tähän, että käydään vetää vähän vielä isompi temppuja, sit kun on parempi touch, niin paina tykkäs. Niin. Aro tekee tuplapäkkäri. Joo, sit se tuplapäkkäri oikeesti. Joo, Velocrew, parhaat bileet Suomessa. Muistakaa se. Velocrew YouTube, muistakaa se. Menos Boys myös on vähän. Ai niin, sekin vielä. Mitä näitä nyt on? Ja sit kaikki Instagramit, TikTokit, ottakaa haltuun. Ei mitään, hei, nähdään ensi videossa, se on moro.